Käden hittä, ei, se olisi ollut muuten aika nyt. Kyllä tää on nopeeta kaveri. Tää on kyllä hittä. Ei me siitä puhuttu, sori vaan. On sekin varmaan aika nopea. Varmaan, se on varmaan. Se ei oo varmaan. Yhtään suomalaista. Hyvä, no ei oo missään enää. No. Ei oo sitä. Käden hittä, ei, se olisi ollut muuten aika nyt. Kyllä tää on nopeeta kaveri. Tää on kyllä hittä.